se Korhonen. Myös tämä laita Kipojen jalojen peli on hallussa ja maalin taas jälleen vaihdetaan kentällisiä ja Tuto rauhoittaa tilanteen. Tuto ykköskentällä Vamolaarelle syöttö laitaan takaisin puolustajalle ja Antti Virtanen keskelle huono syöttö, mutta hyvin tai luistimillaan ohjattua kiekon päätyyn ja sieltä Tuto pyrkii kulmapelin kautta syöttö puolustusviivaa, mutta hiukan pettää tasapainoja siitä onkin pojat pyrkii nopeasti kääntämään tilannetta, Puustinen yrittää tuota kiekon päätyyn ja jälleen kiekko keskialueelle. Järvinen heittää sen Tuton maalin taakse ja Virtanen sisäyttää kiekon. Jälleen lähdetään rauhallisesti liikkeelle omasta päästään. Pitkää tilanteesta ei tule, kiekko osui matkalla Jokipoikien pelaajaa ja Rautiolla pelaa kiekko pois ja Lasse Korhonen syöttää väliä. Tuto kyllä pyrkii kovaan karvaukseen ja sieltä vaan yksin tilanteessa ei ole jäähyn paikkaa ja kovan katolauksen antaa siellä Jokipoikien hyökkääjä. Ja kovaa taklataan keskialueella Tuton puolelta, mutta Jokipoika rauhoittaa. Ja armottoman huomioon syötölle maalin edessä ja ensimmäinen katko tähän otteluun. Miska Kangas pyrkii ampumaan, mutta kiekko Jokipoikien puolustajan kautta täytyy verkkoon. Jokipoikilta kentälle tulee Jakovleen. Ja Karenvaara rajalla ranta. Jokipoikille kiekko maalin taakse Jakovleen. Karenvaara keskialueella meni pitkään, mutta syöttö karkaa liian pitkästi ja tässä tulee pitkä kiekko. Elori Jakovleen puolustajapari jatkaa, koska pitkä kiekko tuli, niin Jokipoikille ei pääse vaihtamaan. Ja Tuko käyttää tässä tilanteessa vaihtavat kentälle jäälle. Moisio. Aloitus Jokipoikien puolustalueelta. Tuko voittaa aloituksen, pelaa puolustalle taakse. Sieltä lähtee nousumaan 40 Kärmeniemi. Kyllä kiekon päätyy. Tuko karvaa yhtä kovaa kuin Jokipoikanaan. Ja nyt on jäähy tulossa Jokipojille kampikuksesta ajassa 15.31. Ajassa 4.29 Jokipojille rangaistus. Elorinteelle tulee jäähy kampituksesta ja Tuko pääsee kotimaan ylivoimaan Jokipoille. Puustinen jäällä. Ja Tutolle kiekko viivaan. Viikreen syöttää ja syöttää päätyyn. Pelataan keskelle, mutta Jaasi. Tuosta pääsee Tuto iskemään, eli vieraat johtoon. Eipä kauaa kestänyt ylivoimat, kun kiekko on Jokipoikien maalissa. Maalin eteen jäi Tuton pelaaja vapaaksi ja siitä katkos kiekosta pääsi ampumaan Ripan kiekon sisään. Tuto 0, 1 johtoon. Maalintekijänä numero 22, Arttu Miskakangas syöttäjänä Rautiolla. Pulliainen laitaa Keinäselle. Pulliainen syöttää laitaa, mutta Jokipojat saa katkaistua. Oinonen menee päälle ja nyt Jokipojat pääsee kontraamaan 4-2 vastaan. Laidassa tullaan sisälle, kiekko pelataan maalille, mutta syöttö karkaa. Korhonen lyö kiekon päätyyn. Jokipojat pullii. Jokipojat erittäin kovalla karvauksella, mutta rauhallisesti Tuto siirtelee kiekkoa Viikreen maalin takana. Tuto vaihtaa. Jälleen rauhoitetaan tilanne ja
jokin puolet ryhtyy keskialueelle, Puhkina kärjessä, kuski. Erittäin hienosti jokipoikien karvaustilanne tässä. Pelaaja kuto on pienissä vaikeuksissa. Kiekon riisto ammutaan kiekko maalille. Virtanen ohjaa kulmaan. Jokipoikien kulman kautta pyrkii pääsemään maaliedosta peliin. Elorinne viivaan. Palauttaa kiekon päätyy. Kärminen pääsee nousemaan, mutta niistä mittakangat purkaa huonolla purulla, mutta Kuto selviää tilanteesta kiekko keskialueelle. Elorinne syöttää Uskille pystyy, Uski päätyy. Kovalla katuankkelilla ja pyritään pääsemään kiekolle. Jokin voi taklaa korkealta. Kuto purkaa, Immonen. Kiekko päätyy ja todella kovalla karvauksella. Huhtanen kiekko perään. Kuto pelaa. Nopeasti pyritään kiekko siirtämään, mutta tuntuu jokipojat olevan joka puolella tällä hetkellä. Kaksi tappautilannetta päädyssä. Nyt pääsee Kuto iskemään 3-2 vastaan. Mennään kiekko keskialueelle. Järvinen ampuu, mutta jokipoikien puolustajan mainosta kiekko nousee. Kuto johtaa Lehtimäellä. Ehkä hieman yllättäen, mutta tietysti ylivoiman maali on ylivoiman maali, mutta ei kampituksesta jokipojat joutui alivoimalle ja maalin edestä tehtiin Tuton puolesta maali. Kiekko maalin takana, työnnetään maalin eteen. Jokipojat saa kiekon haltuun, puretaan keskialueelle ja sieltä Karenvaara on päässyt läpi, Virtanen painostaa. Maali kiekko tyhjänä. Ja sieltä tulee Antti Virtanen, joutui takakarvauksella Karevaaraa puitomaan jäähyn arvoisesti ja jokipojat pääsee vuorostaan kokeilemaan ylivoimaa. Syynä Antti Virtaselle 6.56 rangaistus Antti Virtanen huitominen. Rajala, Ranta, Karevaara. Lehikoinen, Näätänen, jokipoikien ylivoimakoostumuksessa tällä hetkellä. Kiekko rannalle. Ranta pelaa viivaan. Lehikoinen ampuu. Virtanen torjuu, mutta Räpylän kautta kiekko kulmaukseen. Karevaara rauhoittaa. Kuvio on valmis. Pitkä puolenvaihto. Huolimattomasti pelataan sieltä. Kuto pääseekö iskemään. Ja Kuto purkaa pienellä koukulla. Saatiin kiekko keskialueelle. Rajala. Ja Kuto jälleen pääsee huolimattomasti, kyllä nyt kun mennään alueelle jokipoikien puolesta. Palaat Näätänen rauhoittaa tilanteen. Jokipoik laittaa. Nivaa Huhtanen. Järvinen jättää puolustukseen. Laitaan Järvinen alueelle. Tilanteesta puolestaan paitsio. Ei lähde oikein jokipoikien ylivoima tällä hetkellä toimimaan. Ja Kuto iskee päälle, kun huono syöttö lähtee. Eli Kuton alivoima pelaaminen on sarjassa tällä hetkellä erittäin hyvällä maalilla. Kutohan on tällä hetkellä tällä kaudella saanut eniten jäähyjä tässä sarjassa. Ja Juhani Tami Tamminenkin on siihen verbaalisesti puuttunut. Eli se ihmettelee suunnattomasti oman joukkueensa jäähymääriä. Kutolta alivoimaan Hirvonen. Pitkänen. Jokipojat. Kiekko päätyy. Elorinne menee vauhti päälle. Ja taklaus on kova. Wikreeni saa kunnon taklauksen ja jokipojat ei saa ylivoimaansa kunnolla käyntiin. Nyt on rohkeasti karvaus tilanteessa Järvinen. Järvinen kuljettaa kiekon alueelle. Annetaan puolustukseen. Ja Jakolettilan paikka ampua ja ampuu kovaa, mutta Lasse Korhonen saa kokea kiekon kovuuden, koska kaukaus osuu hänen polvisuojuttiin. Huhtanen kuljettaa kiekon alueelle. Jokipojat pääsee alueelle ja sieltä rauhoitetaan tilanne. Ja sieltä
hieman hölmistyneen näköisenä. Maalivahti Virtanen katsoo tilannetta ja Tuko ei oikein anna painetta, antaa rauhassa tilanteen kehittyä ja hyvällä rannelaukauksella takakulmaan Jokipojat tasoittaa ylivoimalla tilanteen 1-1. Maalin tekijänä Jokipojille numero 26. Tuomas Huhtanen. Ja 46, Joki poikkeen ensimmäinen maali. Maalin tekijä numero 26, Tuomas Huhtanen! Ja maali Tuomas Huhtasen yhdeksäs, anteeksi toinen maali tähän. Ja Järvinen syöttäjänä ja toisena syöttäjänä Mikael Arkimo. Lasse Korhonen avaa keskelle syöttölaitaan. Jokipoikien karvaus on kovaa ja taakalaukku viedään loppuun asti. Kulmassa taistellaan, mutta Jokipojat saa kiekon autuun pois ja Lehikoinen purkaa. Pitkä kiekko tilanteesta ja tässä vaiheessa pidämme Netti TV:n katko. Keskelle. Ja nyt on viimassa aivan vapaana, mutta juuri pääsee Lasse Korhonen mailallaan väliin. Jokipoikien on oiva tilanne siinä, että nyt on puolustus oli hieman kuulutissa. Edelleen Jokipojat jatkaa vahvaa kiekollista pelaamista. Kulmapeli toimii. Sieltä pyritään nousemaan, mutta hyvin Tuto puolustaa. Kaikki pelaajat ovat pelin sisällä. Yleisö täällä huutaa ja vaatii Tutolle jäähyä, mutta tilanteessa ei rikettä ollut. Ja Lasse Korhonen avaa Kuljainen. Kuljaisen mailan kautta tilanteesta syntyy pitkä kiekko. Tuto jatkaa. Kuljainen, Keinänen. Järvinen, Nima karvaa kovaa. Järvinen uudestaan kiekkoa. Kiekko on kulmasta kiekko viivaa puolustukselle. Sieltä lähtee Virtanen, ei nähnyt mitään. Hieno maski teki Kolarin oma poika Janne Niva. Jokipojat edelleen pitää kiekkoa Tuton puolustalueella. Kovaa kamppailua siellä Sinivan tuntumassa. Jokipojat voittaa tilanteen ja siitä pääsee Huhtanen ampumaan jälleen kerran, mutta Virtanen torjuu. Immonen toimittaa kiekkoa maalille ja taas omat puolustajat tekevät tällä hetkellä Virtaselle sellaista maskia, että ei ollenkaan ole näkyvyyttä. Ja Tuto vaihtaa. Tämä tekee kotijoukko Jokipojat. Karevaara, Ranta, Rajala jäälle. Rauhassa lähdetään maalin takaa liikkeelle. Avausvaihtaan. Kentällä Tutolla on Pitkänen, Niskavaara sekä Juha Virtanen. Kiekko päätyy. Kaksi kappalutilanne siellä ja Jokipojat jälleen. Jokipojat tällä hetkellä tuntuu, että
ei muistava siellä kiertoja kunnissa. Kuto pelaa kiekko maalia ehtii. Vainiola. Niskakangas syöttää kiekko kulmaa Juha Rantanen ja Antti Rautiola varmaan aloitettiin. Jokipojat kentälle Pukki Puuttinen. Kolmella pelaajalla pyrkii karvaamaan tilannetta, mutta Jokipojat hoitaa tilanteen. Kiekko lyödään ristikulmaan Puuttinen. Taklauksen voimasta Jokipoikien numero 10 kaatuu. Erittäin korkeita Jokipoikien karvaa ja kiekko meinaa. Meinataan saada tuohon kuton maalialueelle, mutta jälleen rauhoitetaan tilanne. Tässä on selvästi kyllä nyt näkyvissä se, että molemmat joukkueet ovat tällä viikolla LPV-aikana jo. Tämä on kolmas peli molemmille joukkueille, että ei liikaa tuhlata energiaa, vaan pyritään rauhassa lähtemään avaamaan tilannetta. Jokipojat ryhmittää itsensä kärjissä, Jorma Nainen siellä pyrkii ohjaamaan. Antti Virtanen jättää hienosti puolustajalle. Tilanteesta puhallitaan. Katko vaikka kiekko oli vielä pelissä. Pelaa hieman hölmistyneenä katsoin, että mikä ihmeellinen tilanteessa oli. Jokipojat vaihtaa jäälle Järvinen. Aloitusvoitto Jokipoille, mutta Tuto saa kiekon haltuun. Kulmapelin kautta nostaan kulmalle, mutta erittäin Antti Virtanen. Syötti puolustukseen ja sieltä tulee laukaus. Jokipoille ensimmäisen rintakiekolla. Helppo avaus laitaa, mutta eivät mene tällä hetkellä ihan kohdilleen, eli jälleen kiekko on toisessa päässä kyllä tämä peli nyt autoilleen harhasyöttöjen muodossa. Kiekko työnnetään aikaiselle viivaan, mutta kiekko ylittää sinin viivaan, että tuomitaan paitsi jo. Kuuliaisen kenttä Tutolta jäälle. Ja Jokipojat, Karevaara, Rajala, Ranta, Lehikoinen sekä Näätänen puolustukseen. Autus keskialueelta. Aloitusvoitto Tutolle. Koponen maalin taakse, mutta erittäin korkealta. Veikkaus ja kultas kitaraa kantava Karevaara pyrkii riistämään kiekkoa, mutta hallitusti. Keskeltä aukeaa Puuliainen. Puuliainen yrittää kiekon päätyy, mutta osuu matkalle Jokipoikien puolustajaan. Edelleen Puuliainen syöttö laitaan. Kiekko maalin taakse. Kiekko maalin eteen kulmapelin kautta. Tuto pyrkii saamaan kiekkoa viivaan. Onnen kantapaisella kiekko saadaan, Keinonen ampuu. Ja sieltä Jokipoille on tulossa jäähy. Maalivahti pois maalitaan. Tuto kuudella kenttäpelaajalla pyrkii kiekko viivaan. Polkukseen edelleen kuviota haetaan. Ja Jokipoille pääsee kiekkoon ja tästä puhalletaan. Peli poikki ja Jokipoille toinen jäähy tähän ottelun ensimmäiseen erään. Ja kun tiedetään, Tuton ylivoima on sarjan toiseksi tai kolmanneksi parasta tällä hetkellä, niin jäähyihin ei kyllä kotijoukkueella ole varaa. Tutolta ykköskenttä jäälle Vainiola, Pamulaare, Antti Virtanen puolustukseen. Niskakangas otettu tähän kokoonpanoon. Raitin pelaajana viivalle aloitus Vainiola. Ja heti saati tuo ylivaltakuvioita toimimaan Virtanen viivasta. Jotta Niskakankalle. Kuvio on valmis. Erittäin pienellä neljällä
jokin pois pyrkii pelaamaan ja tuleekin laukua, että jokin pois pääsee purkamaan. Kupa jatkaa edelleen kentällä Vainiolla Virtanen. Syöttö laitaa Vainiolla. Pamulaari pyrkii ja saa irtokiekko maalin takaa. Tulmaan Virtaselle. Virtanen rauhoittaa tilanteen. Vainiolla. Virtanen. Vainiolla takaisin. Viiva onkin vapaana ja sieltä Virtanen kentää. Ja kova laukaus viivasta Wigreniltä, mutta Antti Rautiala torjuu tilanteen. Virtanen yrittää omaa suoraan ratkaisuaan. Hiukan ohi menee ja edelleen tiukasti. Tiukasti jokipojat irtokiekolle ja tämä johtaa siihen, että Tuto joutuu ottamaan tilanteesta rangaistuksen. Tuton Derek Pamulaare.